No niin, terveisiä Savotalta taas. Eilen tuli hommista. Oli jo niin kylmä illalla ja ajattelin, että ei kyllä tänä aamuna ei kyllä millään viittisi lähtiä tänne pakkaaseen, mutta kaveri laittoi viestiä sitten jo, että se on käynyt avannossa ja aamulla onhan ennen 8 se joulu tuli viesti ja mä tiedän, että se käy ilman saunaa ja mitään, se käy vaan pulahtamassa. Mä ajattelin, että pitäähän Vernaalle, kyllä munkin pitää lähteä sitten hommiin ja kyllä kannatti lähteä onneksi. Että tosiaan täällä on tällaisia tuulenkaatoja täällä sitten perkaan näitä vitosiksi pätkiä ja sitten koneella ajetaan ne tuollaisen tien viereen tuohon. Ja täällä on ollut vähän, tuosta on mennyt konkelojakin ja tuollakin toisellakin puolen tietä on näitä puita, mutta kiva homma on ollut nyt tässä. Mulla toi pikkusahasta katos öljykorkkia. Tähän laitoin tähän isompaahan nyt tuon 14 sen laipa ja kyllä on kiva. No se tietysti uusi taltaketju niin. Ja mukavampi käsitellä nyt kun se vähän lyhee ja kyllä ärhäkän oloinen vehjes nyt tuli. Mutta tästä on ihan kiva, ei ole täällä liian kylmää, että kyllä täällä tarkenee hommissa. Pysyy liikkeellä vai. Aurinkokin siellä, näettekö, tuolla se paistaa. D-vitamiinia siitä otetaan samalla vähän.